Antero Kipunen. Milloin lapsuutenne loppui? Kuinka pahasti satutitte itsenne silloin, kun satutitte itsenne? Silloin, kun olitte pieniä? Kun olitte näitä pikkuruisia, haavoittuvia kapistuksia, ei muuta kuin isot silmät ja sydän, 200 sanaa. Eikö ole ihanaa, että me ikinä toivu? Vammoja ja avohaavoja, hyvät naiset ja herrat, loukkauksia ja pahoinpitelyitä. Voi tätä paratiisia, me elämme pelon vallassa ja yritämme sovittaa tuskaa tarpeisiimme. Ole vakavissani, onpa onnellinen elämä. Erinomainen ottelu. Kuka kestää eniten, sietää eniten elämää ja pystyy silti pilke silmäkulmassa kohtaamaan saapuvan yön vaatien lisää, lisää, encore, encore, vitun kusipäät, senkin kohtalot, antakaa vaan lisää sitä yhtä ja saatana samaa. En minä tiedä, mitä minä tiedän.